Jääkiekon SM-liigan kurinpitoryhmä määräsi Helsingin IFK:n puolustajalle Jere Karalahdelle 5000 euron sakot julkisesta uhkauksesta. Karalahti oli arvostellut liigan kurinpitäjän Jarmo Muukkosen pelikieltopäätöstä ja uhannut tämän henkilökohtaista fyysistä koskemattomuutta. Osapuolet sopivat asian tänään. Tämänkertainen Karalahti-tapaus päättyi HIFK:n kotihallin kahvilassa järjestettyyn tiedotustilaisuuteen. Karalahti ja Muukkonen istuivat nyt jo sulassa sovussa melkein vierekkäin. Välissä oli vain SM-liigan toimitusjohtaja Jukka-Pekka Vuorinen. Liigan kurinpitoryhmä määräsi Vuorisen johdolla Karalahdelle 5000 euron sakot. Poikkeuksellinen sakkorangaistus tuli tästä Karalahden tiistaina useassa tiedotusvälineessä esittämästä uhkauksesta. Jos Muukkonen kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Kurinpitoryhmän päätöksen mukaan tämän tyyppinen käyttäytyminen on yksiselitteisesti kiellettyä nyt ja tulevaisuudessa. Ja siinä tietysti tuli tämmöisiä pikaistuksessa annettuja harkitsemattomia lausuntoja, mutta tietysti SM-liigan näkökulmasta niin tulevaisuuttakin varten niin meidän pitää reagoida tällaisiin asioihin ja tällä kertaa me reagoitiin tällä tavalla. Karalahden suivaantumisen syynä oli Muukkosen antama 3 ottelun pelikielto tästä polvitaklauksesta, joka kurinpitäjän mukaan oli tahallinen teko. Muukkosen päätöksestä tulistui myös HIFK:n toimitusjohtaja Pentti Matikainen. Matikainen väitti IS-urheilu-uutisissa maanantaina, että Muukkosen rangaistuksessa oli HIFK lisää ja hän vaati kurinpitäjän eroa. Mutta loppu hyvin, kaikki hyvin, tai ainakin ulospäin. Tapauksesta haluttiin antaa kuva, että jääkiekkoperheessä kaikki on taas hyvin. Kärpäset tehtiin härkänä ja tällä tavalla se halutaan päättää tämä, ainakin allekirjoittaneen mielestä, niin vähän liiallisuuksia paisunut kirjoittelu tyhjästä. No mä hyväksyn rangaistuksen ja siirrytään eteenpäin ja päästään keskittyä lätkään. Karalahden pelikielto päättyy tämän iltaisen puoliväliraottelun jälkeen.